samalla, tai siis valkoiset paidat. Niin onkin. Siskokset ovat takaisin täällä. Hello! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Ah, sori. Mikäs se on? Jes, eli me ollaan kuvaamassa tänään Nellin kanssa pitkästä aikaa yhteisvideota. Ja tämän päivän haasteessa mystinen taikapallo päättää meidän päivän kaikki askareet, ruuat, tekemiset ja muut. Tää toimii siis sillä tavalla, että sä kysyt jonkun kysymyksen, pitäisikö mun tehdä jotain, ja sitten ravistetaan, ja sitten se pallo kertoo sulle vastaukseen. Se ilmestyy tuolta pallosta. Siis mulla on ollut tämmönen kerran, mutta mä en osannut yhtään silleen käyttää sitä. Mä en tajunnut, mikä koko homma niin kuin oli. Joo, katsotaan, jos me osataan tänään. Jos sä tulet tykkään tästä videosta, laita peukut pystyyn. Jos me saadaan 5000 peukkua pystyyn tälle videolle, niin me voidaan tehdä Nellin kanssa joku toinen tämmönen yhteisvideo tässä lähiaikoina. Joten peukut pystyy. Okei, eli tää toimii silleen, että tätä heilutetaan ja sitten se antaa tommosen vastauksen. Ja täällä on tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja. Joo, sieltä voi tulla vaikka mitä. Onpa jännää. Jep, mitenköhän toi toimii? Siis muistat, että ootko kattonut Toy Story? Siinähän niillä oli tollanen. En mä yhtään muista, että ois ollut. Ja tätä pitää ravistaa aika kovaa, niin sitten ne sekoittuu. Okei, koska mä oon nyt täällä Nellin luona, niin mä ajattelin, että eka juttu, mitä voitais kysyä taikapallolta, on se, että annetaanko me Lunalle herkku vai ei. Eli onko Lunalla tänään herkkupäivä vai mennäänkö fitnesslinjalla? Miten tätä piti pyörittää? Tuntuu, että fitnesslinja on ihan toimiva sillä. Better not to tell you now. Eli ei ilmeisesti. Ei saada vastausta. Luna ja ilman helppuja. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Picadelin kanssa. Ja mikä olisikaan lounas ilman Picadelin salaattia. Mutta tänään meillä on vähän erikoinen twisti, koska tosiaan tää mysteripallo päättää myös mun salaatin ainekset. Katsotaan, kun Nelli tulee tuolta, niin se saa auttaa mua tässä mysteerisalaatin valinnassa. Okei, jos mulla on oikein kova nälkä, niin mä haluan laittaa yleensä aina vastaa mun salaattiin. Katsotaan, mitä pallo sanoo. Laitetaan vastaa vai ei? As I see it, yes! Okei, eli vastaa tämän päivän annoksen. Sitten laitetaan perus salaattiaineksi, kurkkuu ja punasipuliin. Mä rakastan punasipuliin. Seuraavaksi kysytään, että laitetaanko me kanaa salaattiin. Vasta kanaa salaatti olisi aika jees. My reply is no. Okei? Okay. Eikä. No, laitetaanko tonnikalaa? Laitetaanko tonnikalaa? Kyllä! Okei, mä en tiedä, pasta tonnikala, niin kyllähän sekin natsaa, eiks niin? Okei, mun lemppari näistä Picadelin kastikkeista on tää Sriracha Mayo. Mä en kyllä tiedä, sopiiko se tonnikalankaan, mutta musta tuntuu, että tulinen sopii aina kaiken kanssa. Ja nyt kysytäänkin pallolta, että tuleeko mun tän päivän salaattiin Sriracha Mayoa vai ei. Nyt ei kyllä saanut mitään selvää. Mä en vieläkään oikein tiedä, miten tätä käytetään. Kysy uudestaan. Good. Hyvä. Niin, eli se on hyvä vaihtoehto. Kyllähän se on. Kiitos pallo. Erittäin hyvä vaihtoehto. Ja suosittelen teitäkin tsekkaamaan nämä Picadelin salaattibaarit. Ne on ihan best. Okei, seuraavaksi annetaan tämän pallon päättää, että pitäisikö Derian syödä puikoilla haarukan sijasta. Siis syödä puikoilla? Niin. Katsotaan, mikä tulee vastaukseksi. Without a doubt. Eikö se niinku, et joo? Joo. Tsemppii, mä käyn hakee sulle. Onnistuuks puikoilla syöminen? Helposti. No okei. Okay. Se on varmaan helpompaa kuin haarukalla. Sille osittain ainakin. Mä tulin käymään täällä H&M Homeissa ja mä ajattelin, että mä tarvisin vähän jotain syksyistä piristystä mun kotiin. Ja mikä olisikaan parempaa, että mysteeripallo päättää, mitä me ostetaan. Tarvitsä täältä mitään? Pitää vähän katsella, mitä kaikkea täältä löytyy. Jep. Okei, mä löysin täältä ihan superihanan kynttilän. Siis tämähän olisi täydellinen syksyksi vai mitä? Ois ihan täydellinen. Mä rakastan polttaa kynttilöitä. Ja nyt katsotaan seuraavaksi, lähteekö se mun mukaan. Haluaako universumi ton kynttilän sulle? Keskity ja kysy uudelleen. Yes! Yeah!
Nyt sä saat uuden kynttilän. Kolmas kerta toden sanaa. Okei, mun vaatekaappi on tän sukki, jossa on reiki, niin pitäisikö mun ostaa uusia sukkia vai mennä vielä vanhoilla? Siis tässäkö oli tää upea kysymys, minkä sä olisit kysyä taikapallolta? Ask again. My reply is no. No niin, reikäisillä sukilla. Niin mun pitää nyt käyttää reikäisiä sukkia. Tässä jonottaessa mulla tuli mieleen, että pitäisikö sun Nelli ostaa mulle tää kynttilä? Mä arvasin, että tulee tämmönen kysymys. Apua. Ravista vastaus pihalle siitä. Mä oon vähän pelottaa. Häh, mitä sieltä tuli? No. Yes! Yeah! Annetar voisi alkaa sponssaamaan mua, kun me ollaan nykyään joka videossa täällä ostamassa jonkun eläimelle jotain. Mutta Nelli löysi täältä tosiaan Lunalle tällaisen lelun. Siis tää olisi tosi hyvä, koska se syö koko ajan kaikkia pahvilaatikoita. Niin. Niin sitten sillä voisi olla joku silleen muu, mitä syödä. Niin. No mutta ainoa oikea vastaus löytyy tästä kaverista. Vitsi mä haluisin tän. No nyt toivotaan, että taikapallo. Toivotaan. Sä oot parempi ton taikapallon sheikkauksessa. Yes. Definitely. Yes! Yes! Luna saa ihan sikakivan lelun. Paljonkohan tää lysti maksaa? Onko se 15 euroa? Joo, siinä on taas pahvilla hintaa. No niin, nyt lähtee testiin Lunan uusi lelu. Annetaan se haistella sitä hetki. Se on varmaan aivan ihmeessä, että mikä toi on. Jännitys tiivistyy. Kissat on niin hauskoja, kun ne on niin tommosia varovaisia. Koirat olis vaan suoraan rynnännyt tonne. Mä käytin äsken ottaa kuvia tuolla katolla. Ja mä laitan ne mun Instaan, ja Nellikin varmaan laittaa, niin käykää kattoo, kun tää video on dropannut, niin ne on siellä. Käykää kommentoimassa, ja laittakaa vaikka musta sydänemoji, jos tuutte YouTube-videon kautta. Just näin. Niin me käydään sitten tsekkailemassa. Mutta seuraavaksi, mikä sulla oli mielessä? Mä ajattelin, että voitais mennä nyt kävelee ulos, ja mennä kattoo semmoista niinku seinää, jossa on mun piirustuksia. Seinää, missä on sun piirustuksia? Se on tosi ihan lähellä, niin voitaisiin mennä vähän pikku happihyppelyllä. No katsotaan vaan mennäänkö ja pallo tietää vastauksen. Kysytään pallolta. Nyt lähtee. Definitely yes! Jee! Yeah! Näytä. No se pyörähti. Nyt se vaihtuu! Laskataanko se eka? Joo. Okei, nyt me tultiin katsoa tämmösiä värityskuvia, ja mä oon siis tehnyt nämä kaikki värityskuvapohjat, ja yli 800 ihmistä on sit värittänyt niitten mun tekemien pohjien päälle. Ja tää flex! On... tää on ihan crazy, että siis... nää on nyt 2 vuotta täällä. Tää koira on mun lemppari. Ihan supersöpä. Seuraavaksi me haluttais mennä syömään, ja katsotaan, että mentäisikö me tonne Il Sicilianoon. Siellä olisi ainakin kesätarjoukset, vaikka enää ei ole kesä. Try again! Okei. Okay. Ask again. Okei, musta tuntuu, että... vastausta. Musta tuntuu, että tää ei halua. Okei, tuolla on kaikki sellaisia burgeripaikkoja. Tai sit semmoista kananruokaa, jossa on riisiä ja avokadoa. Niin katsotaan, mitä tää on. Avokadoa! Hyi, mä en halua sitä. Avokado on ihan parasta. Avokado on hirveä, tai mä itken, jos mä joudun syödä sitä. Mä tiedän ihan sikahyvän ruokavaihtoehdon, mut siinä on avokadoa. Mutta annetaanko ton pallon päättää, että otaks sä sen? Okei. Okay. Please, älä tuu. Ei tosta saa mitään selvää. No sekos se pallo. Heti kun se kuuli sanan avokado, niin se oli silleen hyvin ei. Avokado on just hyvää oikeesti. Tää sekos oikeesti. Without a doubt! Eikö se niinku ilman epäilystäkään? Niin, sun pitää ottaa se. Mut hei, anteeksi, mun pitää mennä. Se on yks mun lempiruuista. Okei, otetaan sitten. Okei, koska Nelli teki mulle tollasen hirveän ilkeän tempun, niin nyt mä pyydän sua kysymään pallolta, että pitäisikö sun ottaa? Ei mitään tulista. Mikähän olisi tulisin ateria täällä? Hei, anteeksi, mikä on tähän tulisin ateria?
Jalapeno burger. Okei, no annetaan tän päättää, että otaks mä sen vai en. Jees! Eli siis tuleeko tähän avokadoa? Ei tuu jo. Nelli! Siis mä muistin, että siinä on sulla avokadoa, kun tässä on tämmöstä vihreetä. Okei, tässä on nyt tää mun annos ja mua oikeesti naurattaa, koska Nelli siis ihan oikeesti muisti, että tässä on avokadoa. No, mut siihen sopis avokadoa. No niin sopis, mut niillä ei oo koko tuolla puljussa siis avokadoa, joten mulla kävi hyvä tuuri. Mutta Nelli sai tän paikan tulisimman hampparin. Mä siis vihaan oikeesti tulista ruokaa, mä en yhtään pysty syömään sitä. Okei, nyt se tulee. Sulla iski sellainen jälkipolte. Sä näytät kärsivältä. Siis kyllä tätä pystyy syömään. Katsotaan, jos mä syön vähän enemmän, niin tuleeko se vielä pahempana? Mä olen nyt New Yorkerissa ja mä sanoin aikaisemmin Nellille, että mä haluaisin mustan toppaliivin. Ja mä en tiedä, mitä mä oon mieltä tästä. Nelli sanoo, että se fiilaa tätä. Mä tykkään, kun se on niinku mattanen. Kommentoikaa alas ampeeta, mitä olette mieltä. Mutta meidän mielipide ei ratkaise tätä ostosta, vaan... Missä se on? Sä jätit sen jonnekin. Missä se on? Täällä. Meidän taikapallo me melkein katosi. Taikapallo päättää. Mitä sieltä tulee? Sitä pitäis tälleen päin. Okei, pidä sä. Tälleen. Yes, definitely. Woo! Yeah. Mä oon saanut tänään vaikka mitä kivaa. Kiitos, pallo. Me tultiin vielä tänne Nellin luo ja ennen kuin mä lähden himaan, niin me mietittiin, että pitäisikö meidän katsoa vielä yhdessä leffaa. Pitäis. Joten viimeinen kysymys taikojen pallolta. Se on ollut ihan kiva pallo meille tänään. Niin onkin. Yes! Pelkkä yes. Eli yeah. Kyllä. Leffa pyörimään! Tämä video alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Jos sä katsoit videon tänne asti, muista kommentoida videon salainen sana, joka on... Pallo! Tämä on meidän mystisen pallon mukaan. Ja täältä tulee edellisen videon salaisen sanan shoutit. Pihlasydän Nelli, Sokko, tää oli tosi hyvä video. Kiitos, toivottavasti tykkäsitte tästäkin. Ja hei, nyt kysytään kasipallolta. Pitäisikö teidän laittaa peukku pysty tälle videolle ja tykätä... Tai siis tilata mun kanava. Katsotaan mitä pallo sanoo. My reply is yes! Jee! Yeah! Me nähdään seuraavassa videossa, käykää katsoa myös Nelli-video tuolta alta. Moi moi! Moi moi! Bye. Bye.